Terve YouTube sinne, mitä teille kuuluu niin sanotusti. Tämmönen mainos tähän ensi alkuun. Kosken Dynamo vs Ilves lauantaina 3.12 kello 17 Koskihallilla. Liput 5 euroa alle 15-vuotiaat ilmaiseksi. Tämmönen mainos. Mut joo, mä aloin tässä miettimään sellaista asiaa, että miksi yleensä kaikki... Tai en tiedä kaikki, mutta osa meidän joululauluista on semmoisia todella masentavia. Niin kuin oikeasti, kun alkaa miettiä niitä sanoja ja sun muuta. Varpunen jouluaamuna ja mitä näitä on. Niin kuin ranteet auki musiikkia vähän osa. Onko se nyt sitten se pimeys vai mikä on? Jouluhan pitäisi olla niin kuin itsellinen sen merkitse mitään, mutta niin kuin iloinen tapahtuma sun muuta. Mutta onhan tietysti niitäkin ihmisiä, joilla on niin kun paha olla, kun ei ole ketään, kenen kanssa viettää joulua sun muuta. Onko se nyt just sen takia pitää joululaulut olla sellaisia? Mitä mieltä sä olet? Onko joululaulut sun mielestä sellaisia masentavia, niin kuin mollivoittoisia? Onhan tietysti paljon hyviäkin joululauluja. En mä siinä sano, että varmoinen jouluaamuna mikään huono olisi. Tai Sylviä joululaulu. Tai muut sellaiset vastaavat. Mutta sittenhän on tietysti näitä iloisia joululauluja, mutta osa on just tämmöisiä näin. Vähän masentavia ja sellaisia. Mutta kerro toki kommenteissa, jos katsot tämän videon. Ei ole pakko katsoa. Jos tänne asti pääsit, niin ihme kyllä. Mutta mä yritän tämmöisiä pohdintavideoita tehdä tässä. Alkaa taas tekemään joitain. Katsotaan, miten tämä saa näkyvyyttä ja silleen. Se on moro.